Moikka moi, Vevoi tässä. Yksi Windows 11 siisteistä uutuuksista on huomattavasti parantunut raportointi akun käytöstä. Katsotaan, miten sitä voit käyttää ja mitä siitä saat. Kun haluat tsekata akun käyttösi Windows 11, toimi seuraavasti. Avaa asetukset, eli mene käynnistä valikkoon vaikkapa ja poimi täältä asetukset. Voit käyttää myös muita reittiä asetuksiin menoon. Asetuksissa sitten etsimme akun asetukset, ne löytyvät järjestelmän alta, kohdasta virta ja akku. Akun asetuksia emme nyt ole kuitenkaan itse asiassa kiinnostuneet muuttamaan, vaikka nekin ihan mielenkiintoiset ovat. Oleellinen asia meille täällä on nyt akkutasot, josta näemme pienen graafin tässä ylhäällä. Esimerkiksi oma tietokoneeni on säädetty niin, että se pysyisi noin 60% akkulatauksessa, ja näin tuosta historiikista, että niinhän se on pysynyt. Tämä tietomäärä täällä ei kuitenkaan riitä. Napsautan tuosta näytä yksityiskohtaiset tiedot päästäkseni täyteen raporttiin. Ja täältä löytyy sitten jotain mielenkiintoisempaa. Tässä näen tarkan raportin viimeisen 24 tunnin akunkäytöstä. Voin tosin tarvittaessa hypätä myös edellisen 7 päivän raporttiin, joka näyttää sitten hieman erilaisella tavalla sen. Näin täällä esimerkiksi tuossa 27. päivä, kun olin ottanut tietokoneen irti johdosta, oli myös akun määrä dipannut. Näin tästä alapuolelta päivittäisen käytön keskiarvot. Jos vieritän vielä alaspäin, näen myös sovellusten akun käytön. Ja huomaan, miten paljon mikäkin sovellus on kuluttanut. Tässä tietysti kannattaa myös huomioida se, mitä sovelluksia käytät eniten, tulee olemaan listan kärjessä, eli ei välttämättä kannata tehdä päätelmiä siitä, että jokin sovellus käyttää paljon virtaa, jos käytät sovellusta paljon. Esimerkiksi tässä huomaan, että Edge on ollut varsin kovasti kuluttamassa akkuani, samaten järjestelmä ja Teams ja PowerPoint, joita tietysti olen paljon tässä tietokoneella käyttänyt. Tässä näin. Tällä tavalla saat siis näppärän raportin täältä akun käytöstäsi. Tällä tavalla toimii Windows 11 tämä näppärä akkuraportti. Ota se näkyville ja saat enemmän tietoa siitä, miten akullasi oikeasti menee. Ja tietysti mikä tuo historia on ollut, varsinkin jos epäilet, että akussasi on jotain ongelmia, vaikkapa tietokone on ollut piuhassa koko ajan, mutta akun virtataso on tippunut tai jotain muuta sellaista. Kiittää. We'll be right back.